nyt on kunnon veko. Ja täältähän löytyy 2 poliisikonstaapelia rakenneltujen mopojen osastolta. Tässä on Silvennoinen konstaapeli yli vanhempi. Miltäs näyttää nämä rakennellut mopot noin poliisin silmin? Kyllähän se on aina hieno nähdä, kun nuoret rakennelee. Eikö tämä on paras mahdollinen tapahtuma semmoisen? Näin vastasi poliisi. Suosittelen poliitikon uraa. Yleensä, mites tuolla tien päällä, kun mopoja katsastatte ja ratsaatte, niin missä kunnossa ne ovat? Hyvin vaihtelevasti. Osa on käytännössä liikennekelvottomia ja osa taas on ihan kunnossa. Itse kun tuolla ajelin moottoripyörällä, niin huoltoasuvilla näki, niin renkaat on yleensä aika huonossa kunnossa. Ja mäkin vähän sanoin, että pojat, se on teidän henkivakuutus, mutta onko sä tähän ilmiöön törmännyt? No kyllä, renkaat